Moikkelis vaan ja tervetuloa jälleen kerran unboxaamaan. Hei, kuulkaas. Viime jaksossa mä vähän pelottelin sille, että nyt kun ei ole mitään hyvää ideaa niin live-jaksoon, live-lähetykseen, niin saakeli mä taidan unboxata vähän DVD:tä, joten tähän laatikkoon mä pinosin tuota mun hyllystä niin kuin tommosia hyviä poimintoja sitten, ja ajattelin, että tässä jaksossa aiheena on paitsi DVD- ja Blu-ray-levyt, mutta myös Universalin Suomessa julkaisemat Studio Canal sekä Made in Hong Kong -julkaisut. No niin, siinähän riittää kyllä vähän puimista sitten, pirulauta viekö jo. Joten aloitetaanpa sitten mitähän täällä on? No niin, Studio Canal, lähetään tästä sitten. Eli tämähän mulla oli tässä DVD, Blu-ray, harvinaiset DVD, unboxaus ensimmäisessä jaksossa, eli siis Francis Ford Coppolan The Conversation, missä on pääosassa Gene Hackman. Siis harvinainen ja hyvä leffa, ei siinä mitään, ja niin mä nyt ajattelin, kun tää on kuitenkin Studio Canal-julkaisu, niin käydään se nyt saman tien varmuuden vuoksi tässäkin läpi sitten. Joo, mulla on tämmönen erillinen. Mutta joo, mennään eteenpäin. Stallone Lockup. Tääkin taisi muistaakseni viimeksi olla. Tää on kans Studio Canalin julkaisema Blu-ray-levy. Ei tätä nykyään taida liikkua yleensä kauheasti ja hyvä. No ei nyt kauhean hyvä Stallone-filmi, mutta anyway, tää on Studio Canalin. Mennään nopeasti, koska musta tuntuu, että mä sen kävin jo. Mutta sitten, mitä ei varmaan käyty läpi, Universal Soldier Studio Canalilta. Universalin julkaisua edelleen. Van Dammen ehkä yksi parhaimmista filmeistä. Mä en välttämättä käynyt tätä viimeksi läpi, eikä tää nyt niin erikoisen harvinainen ole. Mutta anyways, kun nyt kerta ollaan aiheessa nimeltä Studio Canal, niin niin mennään sitten sekin läpi sitten varmuuden vuoksi. Joo, ja onhan siinä kyllä kuitenkin Van Damme ja Dolph Lundgren kohtaa hienossa elokuvassa, joten niin kuin, mitä siinä on semmoista, mistä ei tykkäisi, koska niin kuin actionia piisaa ja Ronald Emmerich ohjaa. Ja sitten tätä ei varmasti ollut, eli Arnold Schwarzenegger Red Heat. Kaikki ovat nähneet Arnold Schwarzeneggerin elokuvassa Red Heat. Ja tosiaan niin yhteispohjoismaanalainen julkaisu Studio Canalilta ei varmasti ole vielä harvinainen, mutta nämä kannattaa ostaa pois nyt, jos niin näitä haluaa nähdä, koska niin kuin Raw Dealhan mulla oli kans tätä niin samaa sarjaa. Mä oon aina tykännyt tästä julkaisusta. Tässä on itse asiassa sama julkaisu on myös DVD:llä. Tää toki julkaistiin tää Blu-ray monta vuotta myöhemmin, mutta mä oon tykännyt tästä, kun tässä on nämä ekstrat. Niin tässä on Arnold Schwarzenegger, The Man Who Raised Hollywood, ja sitten on Raw Deal, A Generic Gangster Film. Ja mä oon kattelut sen ekstran parinkin kertaa naureskellut, että niinku, joo, onpas hyvä ekstra siinä, ne ranskalaiset elokuvakriitikot on siltä, joo no, kyllä tämä niinku Schwarzenegger nyt on tosi keskinkertainen näyttelijä tällä, ja sen uralla niinku tämä Raw Deal oli kyllä niinku tosi semmoinen aallon pohja, että niinku onpa hyvä ekstra sitten. Mutta kun kerta nyt ollaan aiheessa Schwarzenegger, niin näytetään nyt vielä tähän väliin vielä Red Sonja Studio Canalilta. Bonusmateriaal Arnold Schwarzenegger, Man Who Raised Hollywood on vissiin sama ekstra, mikä tuossa oli toisella levyllä. Ja Red Sonja vastaan Kalidor, The Making of Misunderstanding. Aika paska leffa, jos nyt ihan suoraan sanotaan. Ja mullahan oli itse asiassa sattu löytymään täältä myös DVD-levy. Tässä on muuten paljon siistimpi kansi tässä DVD:llä kuin tässä Blu-ray-levyllä. Mutta niin kuin, tämähän on tämä DVD, tämä on suomenkielisellä kansilla, joten se on siinä mielessä ehkä niin kuin jossain määrin houkuttelevampi kyllä tuo, kun ehkä toi verrattuna tohon Blu-rayhin. Mutta joo, me siis olkaa huoletit, täältä tulee parempaa kamaa. Tässä nyt vasta vähän lämmitellään sitten. Lämmitellään vähän muskeleita ennen tosi koitosta. Vielä me pysytään, mainstreamissa. Basic Instinct. Se on tässä sekä DVD että Blu-ray-levy.
Elikkäs hieno Paul Verhoevin elokuva. Tästä mä muuten VHS:stä höpöttelin viime jaksossa. Ja älkää olko huolissanne, nimittäin ei multa aiheet ole loppumassa kesken. Mutta niin kun se sattui nyt tulee noissa yhdessä mun laatikoissa vastaan toi justiin tää Basic Instinct, ja sehän oli se videoversio, oli leikattu joku parikymmentä sekuntia vai mitä, niin kun siitä puuttu nää, ei kauheasti, mutta puuttu just nää oleelliset kohtaukset, niin kyllä tiedät mitkä kohtaukset sitten. Mutta siinä se on, Basic Instinct, variston varassa, siis DVD tosiaan tässä, ja sitten saman julkaisijan Blu-raylle, joo. Varmaan Blu-rayta saattaa saada vieläkin Discshopista, en ole ihan varma. Mutta tätä ei enää saa Discshopista, eli kyseessähän on Don't Look Now, eli ton ohjaama, meinaa nyt ketä tää nyt oli, Donald Sutherland tässä on pääosissa, mutta ketähän se oli, Nicholas Roeg oli ohjannut tän kauhutrillerin mikä kertoo sitten Donald Sutherlandista ja sen vaimosta, kun ne Venetsiassa sitten reissaa ja menettää tyttärensä siinä ja sitten se alkaa kummittelemaan. Se on vähän sellainen mysteerifilmi sitten toi Don't Look Now. Oikein hyvä kyllä on tämä elokuva ja tosiaan mä ajattelin tässä samalla mä voin esitellä kun löytyyhän täältä tietysti löytyy myös. Missä vitussa on Don't Look Now VHS? En mä tiedä. Mä mun mielestä otin sen tähän, mutta en mä sitä nyt löydä. No, ei ole ihan sama. No. Hyvin menee tää lähetys kyllä. Joo. Mutta sitten tuleekin hyvä leffa. Ui vittu, Apokalypse Now, saatana. Apokalypse Now, tää on kova. Ja hei, tässä on hieno paketti kyseessä. Tää on tosiaan Studio Canal Universal julkaisu, tämä tämmönen oikein digibuuki vai miksikä näitä sanotaan. Eli täällä on tämmönen vihkonen, joo, siellä on vaikka mitä löytyy informationia tästä elokuvan teosta. Hhienosti löytyy kaikkea kuva käsikirjoitusta ja sen semmoista. Tää on todella kattava paketti. Tässä oli jotain postikorttejakin. En todellakaan ole avannut niitä. Ei tietenkään kunnon keräilijä ei ikinä avaisi näitä, vaan säilyttää ne, jotta paketin arvo kasvaa. Sitten täällä on tietysti itse levyt. Ja tää on kolmen levyn julkaisu. Ja tässä on ensimmäisessä levyssä on Apocalypse Now ja Apocalypse Now Redux. Eli tää pidennetty versio tästä. Ja se itse asiassa näin ton pidennetyn version tuolla Tampereen elokuva-arkistolla. Ja täytyy sanoa, että niin kun tästä edespäin mä kyllä voisin katsoa ton Theatrical Cutin. Siis oon mä sen monta kertaa nähnyt ton Theatrical Cutin ja pidennetyn version. Mutta täytyy kyllä sanoa, että se kohtaus, missä tää porukka menee sinne ranskalaisten siirtomaan sinne, mikä se kartano nyt onkaan siellä keskellä viidakkoa, niin vaikka se nyt on ihan jees, mutta niin kun se on sijoitettu niin loppuvaiheeseen sitä leffaa, että niin kun se tuntuu, että niin kun se niin kun täysin pysähtyy se filmin flow siinä. Että niin kun me halutaan nähdä kenraali Kurtz, mikä sitten tuleekin puoli tuntia myöhemmin, mutta niin kun täytyy kyllä sanoa, että kyllä mun mielestä varmaan tämä Theatrical Cut on ihan kyllä niin kun yhtä hyvä kuin tämä Redux-versio. Onko siellä kotikatsomossa paljon Apocalypse Now-faneja? Minä ainakin olen kyllä yksi heistä. Koska se on loistava elokuva ja siinä on niin mielenkiintoinen se tausta, miten ne on kuvannut tätä leffaa, tiedätkö, että kuinka vaikea se tuotanto on. Ja tässähän on se Hearts of Darkness. Se on vissiin 3 tunnin, oliko se 3 tunnin dokumentti sitä sen leffan tekemisestä. Ja voi vitsi, niille ei ole kyllä ollut mikään, ei todellakaan ole mikään helppo keikka ollut kyllä tämä keikka. Sitten hei, Digibook-julkaisu. Oi vittu, kovaa filmiä, kovaa, pirun kovaa kela. Elikkä David Lynchin ensimmäinen tämmönen oikein kunnon suuren elokuvateatteriyleisön filmi, Elephant Man.
Ja hei, tässähän mulla on Elephant Mannen heti tota noin niin VHS-kasettina, näytetään sekin nyt pois alta. Ui ui, Torn Emin laatujulkaisu, kyllä se on siinä, saakeli on kova. Ja, mutta mä en tiedä, miksi vitussa ne äijät ei ole, Torn Emillä ei ole muistanut vaihtaa Elephant Mannen tota nimeä niin suomenkieliseksi, en mä osaa sitä sanoa. Täällä kyllä lukee pienellä alhaalla, että tekstitys suomeksi lukee tuolla, mutta niin kuin, jostain syystä ne nyt ei jaksanut sitten vaihtaa sitä nimeä. En tiedä miksi. No mutta anyway, Blu-ray-julkaisu. Tässä on tämmönen hieno tämmönen booklet-julkaisu on tästä. Tää ja tota, täällä on tietysti tämmönen keräilijän bookletti, missä on kaiken näköistä höpötystä. En ole lukenut muuten tätä. Mutta jotain tästä ton filmin tekemisestä, kun ne kuvas Elephant Mania, muuten John Hurt näyttelee hienosti tätä John Merrickia, eli elefanttimiestä. Ja se on semmoinen, tää on kyllä semmoinen leffa, niin kuin, että mä en, niin kuin, siis tää on tosi hyvä, mutta mä en vaan niin kuin, pysty kauhean usein kattoon sitä, kun ne vittu ihmiset ne on niin julmia tällä elefanttimiehellä. Ja sit, niin kuin, se on hienosti tehty se englantilainen miljöö, niin kuin, oikein, sä oikein tunnet kuinka vittu paskasta ja ikävää siellä on siellä niin kuin, se arki. Ja sitten varsinkin, jos sä oot tämmönen epämuodostunut elefanttimies, niin se on ollut ihan kauheata kyllä. Ja siis tämähän perustuu tosi tapahtumiin kyllä tämä leffa. Elephant Mannen, joo. Ai vitsi, kyllä on hieno. Ja tosi hyvä julkaisu. Ja tämä on varmasti niin kuin kauan sitten ollut jo out of print. Ja nyt me aletaan siirtyä, no okei, miksei Apokalypsekin. Niin. Mutta siis nyt aletaan siirtyä siihen niin kuin arvokkaaseen päähän sitten. Että tästä varmaan joutuu pulittamaan, en mä tiedä, parikymppiä ainakin. Ja tuosta varmaan Apokalypsesta varmasti 30, niin kuin mä voisin heittää semmoisia pörssiarvioita. Ja hei, huom, semmoinen disclaimeri tähän vaiheeseen, että siis eihän mä nyt, en mä tiedä aina välttämättä kaikkea, että niin kuin, jos tulee jotain semmoisia epäkohtia, että tulee mieleen, että tota, tää on väärin tää tieto, niin pistäkää sen kommenttikentään. Ja sitten tietysti se, että en mä joka puolella Suomeen voinut käydä, että kuka ties jossain Pihtiputaan kirppiksellä, nämä on tosi yleisiä nämä, mitä mä esittelen tässä, ja niitä, vittu sä saat siitä 50 sentillä, mutta niin kuin, mä voin niille vastata, vittu kun mä en ole käynyt vittu ikinä Pihtiputaan vitun kirppiksellä, joten siis nämä on täysin semmosia niin kuin, subjektiivisia arvioita, mitä mä tässä heittelen, mutta kyllä tämä silti perustuu, tämä tieto perustuu semmoiseen kohtalaiseen pitkään harrastuspohjaan, ja siis semmoiseen, että myös niin kuin Facebookin näitä ostajan myyntiryhmiä on nuohonnut paljon ja tota no, niin nuohonnut myös tietysti huutonettia ja kaikkea kirppikseltä. Kyllä mutta jotain tietoa, mutta niin kuin, älkää tota, ei, nämä ei ole absoluuttisia totuuksia. Niin, hyvä, saatiin se alta, joten voimme jatkaa. Ja nyt, tämä on hyvä leffa, Sid ja Nancy. No ei nyt välttämättä ihan älyttömän harvinainen filmi ole. Tämäkin on yhteispohjoismaalainen julkaisu. Joo, sen, siis mä tarkoitan sillä sitä, että niinku tekstit kannessa on, tota, ne on niinku englanniksi ja sitten siellä on niinku vaan ikärajamerkinät on niinku skandinaavisin tiedoin sitten. Mutta joo, Sidney ja Nancy, se on hyvä leffa. Gary Oldman tota no, niin vetää hyvän roolin tällä Sid Visioksena. Ja mä en todellakaan ole mikään Sex Pistols tota, entusiasti, enkä yleensäkään niin kuin, tämmöisen musiikkielokuvan yleisin ystävä, mutta niin kuin, eihän tämä edes ole musiikkielokuva, vaan se on draama-elokuva, tiedätkö, niin kuin, yhdestä ihmisestä, joka ei oikein niin kuin, osannut välttämättä ehkä elää sillain niin kuin, kauhean, ainakaan kauhean terveellisesti, sanotaan näin. Mutta hyvä leffa, tota noin, ja Alex Coxin filmi, ja tää ei oo muuten kumpaakaan tää. Mä näytän nyt tähän väliin kuule tota, ton toisen Alex Coxin filmin. Tää ei siis, tää on Universalin julkaisu, mutta tota noin, niin tää ei ole tota, siis tota Studiokanalin julkaisu. Mutta kyllä tää ansaitsee kunnia maininnan Reppomanni. Nimittäin kyseessähän on todella hieno elokuva ja tota noin niin, no okei, no ei nyt välttämättä mun ehkä suosikkileffoja, mutta tota, no, niin kuitenkin niin hyvä leffa ja kulttileffa ja kyllä VHS on haluttu ja myös varmaan DVDkin on haluttu. Mä muistaakseni mitähän mä maksoin tästä 16 €, että kyllä tää varmaan alkaa olemaan lähemmäksi parikymppiä tää suomenkielisellä kansilla julkaistu Reppomanni. Ja tosiaan tästähän ei ole tota, tai siis
Tämä ei ole yhteispohjoismaalainen julkaisu, vaan tämä on nimenomaan suomalainen julkaisu, koska siinä on kannet suomen kielellä selvästi. Jes, pistetään Repoman takaisin tonne. No, en mä tiedä, mihin me pistetään sen, mutta joo. Päästään jatkamaan tätä. Ja sitten, oi, helvetin hyvä leffa. Mandingo, ai Samperi, kuulkaa, Samperi vieköön. Ja tässä on myös mun Mandingo VHS. Eli nyt on kovaa kamaa niille, jotka ei tiedä, mistä puhutaan. Mandingo on miskä sitten sanotaan, siis sijoittuu tämmöinen 1800-luvun, 1840 vai mitä tässä se taisi lukea tässä DVDn kannessa, tämmöiseen niin kuin orjuuteen, etelävaltalaiseen orjuuteen, ja siis tämä on niin kuin todella törkeitä kielenkäyttöä, varsinkin näin nykymittakaavalla. Mä nimittäin eilen kattoon tämän, siis siellä sanotaan nigger, neekeri, niin kuin nykyään voisi olla, niin kuin, siis todellakin, niin kuin, jos meinaat katsoa tämän, niin kuin, tässä on niin kuin suuri trigger warning kyllä, kun tätä alkaa katsoa, mutta toisaalta, miksi triggeröityä siitä, koska niin kun, tää on varmaan historiallisesti aika täsmällinen kuvaus, minkälaista se elämä on. Että jos me nykyään ei puhuta näistä asioista, niin ei se sitä tarkoita, että niitä ei olisi ikinä ollut näitä asioita. No se siitä. Mut anyway, eli tästä varmaan Quentin Tarantino on ottanut kyllä kanssa niin kun oppia. Siis sinähän on se Mandingon taistelija on siinä hienossa filmissä, sekin on Django. Django-elokuvassa, ja sillä oikeastaan Djangon kanssa ei ole mitään tekemistä. Miksei sen nimi voi olla Mandingo? Koska se olisi ollut paljon parempi remake. Mutta en mä tiedä muuta. Joo, mutta niin kuin, siis tuolla niin kuin ison budjetin filmiksi, niin todella niin kuin semmoinen rasistinen ja todella vähän niin kuin, tiedätkö, mitään niin kuin saarnaa. Siis siinä ei yritetä sanoa mitään sanomaa, mikä on mun mielestä tosi erikoista. Siinä vain niin kuin näytetään se, että asiat sellaisena niin kuin ne oli. Ei yritä tuomita mitään, vaan niin kuin sellaisia ne asiat oli. Mutta se täytyy sanoa, että niin kuin jos teillä on tämä VHS, niin pitäkää siitä vielä kiinni, koska valitettavasti tämä DVD tässä, mikä on Suomeenkin tuotu, niin siis se on kyseessä on tämä International Soft-versio, eli siis se on niinku sensuroitu versio. Siitä puuttuu varmaan 5 minuuttia matskua, ihan oikeasti. Siis niinku hakkaamiskohtauksia, ruoskimiskohtauksia, niitä kaikkia on lyhennetty. Seksikohtauksia on lyhennetty, ja myös niinku on lyhennetty, tiedätkö, tai siis on muutettu kohtauksia, siis sillä, että niillä on vaatteet päällä. Esimerkiksi Perry Kingin mulkkua ei nähdä tässä DVD-versiossa, mutta VHS:ssä nähdään. Tissejä ei nähdä ollenkaan tuossa VHS-versiossa, eikä häpykarvotusta, mutta niin kuin tässä kovemmassa niin kuin jenkkiläisessä kutissa ne kyllä nähdään. Ja ymmärtääkseni, mitä mä nyt asiaa vähän tutkin tässä niin kuin päivällä, niin DVD, Jenkeissä julkaistu DVD ja Blu-ray on, ne on leikkaamattomia. Kaikki muualla maailmassa julkaistut versiot perustuu nimenomaan tähän jostain syystä tuotettuun softcore-versioon tai soft-versioon, mikä on Euroopassa sitten levitty. Että niin kun, ennen kuin alatte maksamaan tästä 20 € niin kuin minä maksoin, vaikka siis mä uskoisin, että tästä kyllä saa enemmänkin nykyään, 30-40 varmaan, kyllä se sen verran harvinaan. Mä itse asiassa etin tätä tosi kauan. Niin pitäkää se mielessä, että niin kun kyseessä on todellakin niin kun aika pahasti vesitetty versio, koska niin kun mua vähän harmittaa, koska mä vasta ymmärsin tämän jälkeenpäin, mä en ollut todellakaan ikinä kuullutkaan aiheesta, mutta niin kun sit kun mä jälkeenpäin katoin, niin mä voi vitsi, että siis nämä kohtaukset oikein tosi paljon muuttaa sitä elokuvan yleisilmettä, että jokuhan voi ajatella, että niin, mutta ei sen aina tarvitse mitään mässäillä tällä, mutta hei, se on just se pointti, vittu, kun siinä kohtaa missataan se, että niin kun se elokuvan yleisilme voi pienelläkin muutoksella muuttua niin kun ihan eri toneksi. Että mitä sinä yritettiin sanoa, että niin kun, siis kyllä sillä on väliä. Muutamalla sekunnilla, 10 sekunnilla, kaikella on väliä, mutta niin kun, siis tässä tapauksessa sitä poistoja on todella paljon. Mutta siitä huolimatta, kyllä mä tykkäsin leffasta ja on se aika raju filmi kyllä, että noinkin mainstreamiksi, niin siinä on kyllä ihmettelemistä tällä hetkellä. Mutta muistakaa, trigger warning on annettu kyllä. Yes, mutta.
Otetaan sitten vähän, mennään sitten vähän enemmän kauhuun, eli Wes Cravenin Shocker, kyllä. Shokkeri ei esittelyä kaipaa, sinä on Horace Pinker-niminen sarjamurhaaja, mikä telotetaan sähköllä ja jostain syystä se sitten niin kuin muuttuu osoitteeksi sähköolioksi. Vähän Freddy Krueger-tyyliseksi olioksi, mikä menee sähköverkossa ja pääsee jollain ilveellä myös televisioon. Ja tota no, niin tämä filmi on all over the place. Mutta siis kyllä mä nauraskelin, mä katselin tätä, kyllä tässä saa nauraa. Tämä on hauska filmi. Mutta niin kuin selvästi niin kuin kyllä tästä huokuu se, että Wes Craven on epätoivoisesti yrittänyt tehdä niin kuin Freddy Kruegerille niin kuin semmoista niin kuin spirituaalista jatkajaa, tai niin kuin yrittänyt tehdä niin yhtä suositun filmin, että tota no, niin saisi yhtä paljon rahaa sitten tililleen kuin Freddy Kruegerilla, mutta niin kuin kyllä se epäonnistuu, ja se epäonnistuu kyllä tökerösti kyllä. Mutta tämä ei todellakaan tarkoita sitä, etteikö kyseessä olisi hauska leffa, koska mun mielestä Shocker on hauska leffa. Ja valitettavasti tässäkin DVD, siis tosi harvoin näkee liikkeellä, ja tämä on tosiaan niinku skandinaavinen versio, tai ei siis suomalainen versio, täällä on takakansi, teksti on ihan ehdäksi suomen kieleksi, että tuota noin niin oikein maittava hankinta, jos löydätte sen parilla kympillä, niin ostakaa pois, koska niin kuin mä veikkaisin, että kohta se hinta varmaan pumpsahtaa johonkin 25 ainakin. Yes, all right, Shocker. Ja hei, jatketaan kuule kauhulinjalla vielä tässä ainakin yhden elokuvan ajan. Eli Pimeyden läheisyys, Near Dark, tää on loistava Catherine Bigelown vampyyridraamafilmi. Mulla oli tässä oikeastaan... Tässähän oli myös VHS, ei nyt se näkyy vähän huonosti. No vittu saatan, no niin mä säädän, mutta siis Catherine Bigelown ohjaama kauhuelokuva vuodelta 1987, mikä tää kasetti joutui Suomessa täyskieltoon silloin heti kun videolaki tuli. Ja tää on muuten leikkaamatta tää kasetti ja siis sikäli vähän yllättävää, koska kyllähän Transvolt helpostikin lähti saksimaan filmejä, mutta niin kun, jostain syystä ne ei ole vissiin saksinut ollenkaan. Siis tää voi olla, että jos on jotain, niin mä en ainakaan tiedä, enkä saa päähäni tässä vaiheessa. Mutta tää on hieno julkaisu, tää Universalin studiokanalin DVD. Tää on suomenkielinen julkaisu. Ja todellakin on käynyt tosi harvinaiseksi. Mun mielestä mä näin jonkun ostopyynnön, että joku halusi ostaa sen tuolla siis Facebook-ryhmässä, niin olisi tarjonnut sitä 20-30 vai mitä. Ja siis kyllä se varmaan tää alkaa olemaan sen arvoinen. Ja vittu, tässä on siisti kansi. Tässä on niinku helvetin siisti kansi. Mä oon aina tykännyt tästä kansi varjautessa, mutta tässä vertaa tähän kanteen. Niin siis kuinka leimi tää niinku on tää VHS-kansi, että välillä näinkin päin käy, koska niin kuin, kyllähän tämä Bill Buxton tollain niin kuin verisin ja naamoinen ja sädettä tulee läpi, niin onhan tämä nyt kyllä niin sikana hienompi kansi kyllä joo. Kyllä. Ai vitsi, hyvä leffa, erittäin hyvä leffa, Near Dark, joo. Sitten, mitäs meillä sitten on? Joo. Kauhua! Ui, vittu, kauhua, niin perkeleesti on kauhua. Wicker Man, kyllä, Wicker Man, saamari, ai että, tässä on meinaa hyvä leffa. Ja tosiaan, niin just vähän aikaa sitten mä olin kuumeessa, mä kattelin tämän pitkästä aikaa ja mä en muistanut, että tää oli näin hyvä. Koska niin kuin mä veikkaisin, että edellinen kerta kun mä oon kattonut, se on ollut varmaan joku 15 vuotta sitten ja ekaa kertaa kattonut, odottanut, että jaa, tää on joku kauhuklassikko, tää on varmaan ihan vitusti gore tai jotain. Mutta niin kuin, eihän tää ole, siis tää on tämmönen mysteerifilmi, ei tää mun mielestä edes ole kauhuelokuva, vaan niin kuin mysteerielokuva. Että niin siinähän tää poliisi menee saarella ja etsii sen yhden tytön katoamista, siis etsii sitä tyttöä ja kaikki tuntuu vähän salailevan jotain ja tää kyttä niin kun on tämmönen himokristitty ja se ei voi sietää sitä, että siellä kaikki käyttäytyy tollain niin kuin pakanallisesti, että siellä puhutaan avoimesti seksistä ja kaikesta, lapsille puhutaan seksuaalisesta kanssakäymistä koulussa ja se saa hirveät kilarit, mutta sitten käykin. Niille, jotka en nähnyt, niin en viitti spoilata, mutta niin kuin kyseessähän on todellakin kauhuklassikko. Ja tämä Wicker Man suomalainen DVD on hyvin, hyvin harvinainen. Mä joudun jopa maksaa 40 euroa tästä. Ja se about taitaa olla niin kuin sen hinta nykyään. Tämä on ihan hyvä julkaisu.
mutta tästä puuttuu se Director's Cut-versio, mikä mulla on toi englantilainen Blu-ray, ei kun toi englantilainen DVD, ja siinä on tää Director's Cut-versio myös mukana, mutta sinähän kävi niin, että ne hukkas ne filmikelat, ne vittu haudatti johonkin moottoritien alle, uskokaa tai jälkeä, ne filmikelat, niin kun ne ei pystynyt enää niin kun palauttaa näitä poistettua kohtauksia. Eli tämä on niin kun sen about 12 minuuttia vai 15 minuuttia lyhyempi kuin toi se Director's Cut, niin sanottu Director's Cut, joo, mutta niin kun siis täytyy kyllä sanoa, että siis mä katsoin ne ekstra, ja siis ne on huonolla kuvalla, koska se olisi ainoa leikkaamaton printti, tai siis se pitkä versio siitä löytyy Roger Cormanin jostain yksituumaiselta videolta tai jotain, että siis ne on selvästi huonommalla kuvalla ne poistetut kohtaukset. Siis mä ymmärrän, että niillä on pointtia näillä kohtauksilla, mutta niin kuin täytyy sanoa, että niin kuin se leffa kyllä mun mielestä toimii paljon paremmin, kun nämä kohtaukset on leikattu siitä pois. Nimittäin, kun mä kattelin sitä, niin mä ajattelin, että vau, kuinka hienosti rytmitetty filmi tää on. Vittu, tää etenee, kun sitten onks tää jo lopussa? Tää etenee kuin pikajunasaakeli. Tää on siis todella hyvin tehty elokuva, kyllä. Siis niin kuin, jos ette ole nähnyt Wicker Mania, niin ehdottomasti suosittelen, että katsokaa sitä. Löytyyköhän sitä Blu-ray? Jos löytyy, niin hommatkaa vaikka se sitten. Jos niin paljon kiinnostaa, niin hommatkaa myös se, missä on Director's Cut, ja katsokaa se. Ja päättäkää sitten itse, puhuiko Ville paskaa vai ei. Ai, ui, tässä. Nyt alkaa vähän niin kuin lämpenee. Nyt on kovaa kama. Ja sitten jatketaan kovalla kamalla. Ui, James Clickenhouse, piru soikoon, sehän on hauska mies. James Clickenhouse, siinä on peiten nimi Soldier, sekä VHS Torn Emiltä ja sitten myös Studio Canal julkaisu Universalilta. Yes sir. Eli peiten nimi Soldier, tämähän on hauska kalkkuna elokuva kyllä. Kyllä actionia. Ei tässä kauhean kauan. Mulla muuten voisin ottaa näytille toi, mulla on Kinolorberin Blu-ray, mä katselin sen vähän aika sitten. Tässä kyllä, täytyy kyllä sanoa, että tässä saa nauraa kyllä. Tää on niin hauska, siis niin kovaa actionia kyllä tässä, ja siis niinku, siis todella, siis oikein niinku hidastettua, kunnon Sam Peckinpah-tyylisiä hidastettuja ampumakohtauksia. Ja mä rupesin oikein ihmettelemään, että voiko toi suomalainen kasetti olla leikkaamaton, mutta kai se on kyllä sitten. Ja siis niinku ihan parasta tässä leffassa on Klaus Kinski ja tää laskettelurinnekohtaus, koska se on uskomaton kohtaus. Se kannattaa kyllä niinku pelkästään, tämän elokuvan katselun kannattaa pelkästään sen kohtauksen takia. Se on aivan mahtavaa. Kaikki, jotka sen on nähnyt, niin tietää, mistä mä puhun kyllä. Joo. Ai vitsi, kattokaa ihmeessä, te Soldier kyllä, niin kun, jos saatte sen käsiin. Nimittäin alkaa olemaan sillä lailla kyllä aika harvinainen. Jui, hyvä vilmis, ai, peiten nimi Soldier, pirulauta soiko. Hei, ja sitten semmonen bonus round, kunnia maininta, villi sydän David Lynchiltä, pääosissa Nicolas Cage ja Laura Dern. No, joku teistä voi miettiä, että mitä helvetin mainstream-paskaa mä esittelen ja miksi mulla on kaksi näitä. No sen takia, että tää mustakantinen, vai oliko se punakantinen, no jompikumpi näistä on leikkaamaton, tai ja siis sensuroimaton kokonaan. Ja siis sensuroilla mä tarkoitan sitä, että niinku, siinä on se kohtaus, missä Willem Dafoe ampuu vahingossa päänsä irti. Niin jompaan kumpaan näistä versioista, vittu, kumpi sinä, en mä muista. Hei, joku siellä katsomassa varmasti tietää, pistää kommenttia sitten. Niin sen pää niinku räjähtää. Ja sitten toiseen näistä versioon lisätty sellaista digitaalista, tiedätkö, niinku savua. Ja jostain syystä tässä toisessa DVD:ssä ei ole sitä, että mä en osaa selittää, miksi näin on käynyt, mutta niin kuin esimerkiksi Netflix-versiossa niin se oli sensuroitu sillä lailla, ja kaikissa näissä muissa niin kuin Blu-ray-julkaisuissa se on se sensuroitu versio, mutta niin kuin, onko se sitten tämmöinen ensimmäinen DVD tai joku, niin se on leikkaamaton, tai siis sensuroimaton. Joo, mutta siis joo, tämähän ei ollut kanala digital, mutta mä ajattelin, että mä vedän bonarina tämmöisen hienon knoppitiedon sitten. Sitten hei, tää on hieno, tääkään ei ole kanala digitaalia tai studiokanaalia vaan, mutta tää on muuten vaan hyvä leffa. Mies, joka kutistuu, ja kuinka upeat kannet tässä on. Mä oon aina tykännyt, siis tää on tosi pelkistetty kansi. Mies, joka kutistuu, ja kyseessähän on Incredible Shrinking Man, eli tässä on, tää on Jack Hillin näitä 50-luvun skifejä. Ja siis niin kun, ei todellakaan tule usein vastaan näillä kansilla kyllä tämmöistä herkkua.
Eli suomenkielinen julkaisu tästä tosiaan, Incredible Shrinking Man, mies joka kutistui. Hyvä leffa, jos olette nähnyt. Tota niin, ja siis niin kuin ensimmäinen Suomessa julkaistu tota noin, niin, koskaan niin kuin videotallenne. Siis sehän näytettiin ekaa kertaa Suomessa, no siis jos ei lasketa elokuvateatteriesitystä, niin esitettiin tota noin, televisiossa kolmoselta joskus, oliko se joku kesä 95. Niitä tuli semmoinen Jack Hill retrospektiivi tuli kolmoselta. Mä muistan, mä otin nauhalle ja tykkäsin kyllä kovasti. Ja tota noin, niin, sit, mutta vasta sitten DVDtä piti odottaa, että niin kuin tuli tällainen kotitallenteena sitten. Ja sitten hei, Verinen sotilas oli tässä. Tämä oli vielä semmoinen studiokanal-herkku, minkä halusin esitellä. Hyvä leffa, oikein hyvä tämmöinen intiaanivainofilmi. Ja jos vertaa tätä tuohon Mandingoon, otetaan tämäkin nyt esille. Mandingo, nämä kaksi muodostaa kyllä aikamoisen tämmöisen Hollywood-rasismia, vihaa villissä lännessä. Kaksikon, jos sanotaan vaikka tämmönen. Ei tää mikään oikein genre ole, kunhan keksin tämmösen yhtäkkiä. Mutta niinku joo, piru hyviä filmejä kyllä. Ja tää tosiaan niin tota, on kyllä niinku aika tylysti niinku esitellään tässä. Tylynä esitellään kyllä nämä valkolaiset ja miten ne käsittelee sitten, käyttäytyy intiaaneja kohtaan. Niinku karmeita aikaa ollut se. Ja tässä tosiaan, miten ne kohteli mustia orjiaan sitten. Niinku tässä niinku, jos haluatte niinku Amerikan sairautta nauttia, niin, tota noin, niin tää ei paljon kuule amerikkalaisista hyvää kuvaa maalaa sitten oikein kunnon tämmösiä trumpilaisia kamelin aasin nussioita, vaikka sanotaan näin. Ja hei, sit mennääs kuule tuota noin niin mail calling, kyllä. Mulla oli myös semmonen mukana tässä. Eli mä tätä odottelin jo tässä niinku vähän aikaa, mutta tässä oli toi pääsiäinen. Ja sitten tässä, niin kuin mä ajattelin, että se eilen tuli, mutta voi vitsi, tuleekohan tää ollenkaan, saaks mä sen tähän videon, koska sit mä oon kuseessa, koska tää on oleellinen komponentti tässä, niin tota, tuli sitten ilmoitus, että sulle on saapunut paketti, tää mukaan ei mahtunut mun vitun postiluukusta, mutta menin, kipitin nopeasti töitten jälkeen hakemaan sen tuolta pääpostista Tullin torilta, ja tässä se nyt on, nyt mä avaan sen, ja Oi, Jackie Chan, Canton Godfather, ai että, piru viekkuno hienoa, nyt mä vihdoinkin tää on mun käsissä, ja oi, kuten huomaatte, täällä on siis suomalaiset ikärajat on täällä totana, niin alla, eli kyseessähän on Universalin maahan tuoma Made in Hong Kong -julkaisu. Itse elokuvaa mä en muistaakseni ole ikinä nähnyt, ja tota noin, niin täytyy sanoa, että mä en nyt ehkä välttämättä ole mikään maailman suurin Jackie Chanin ystävä. Mä kyllä arvostan hänen akrobaattisia temppujaan, mutta Jackie Chanin huumori ei välttämättä kyllä meikäläiseen iske. Siis jos sitä edes voi sanoa huumoriksi niin kuin oikeastaan. Länsimaisittain kyllä toinen aika kauheeta, siis niin kuin sellaista kompastelua ja naaman vääntelyä. Niin oi, siinä on kyllä on helisemässä. Mutta joo, ajattelin kyllä heti tänä iltana katsoa tämä herkkupalloreon, koska tämä oli viimeinen tästä sarjasta, mikä multa puuttui. Ja tässähän on erittäin hyvä aasinsilta siirtyä seuraavaan Made in Hong Kong-julkaisuun, mikä on Naked Killer, kategori 3 actionia Hong Kongista. Ja julkaisu on tosiaan kotimainen, kuten näette ikärajasta, ja kategori 3 tarkoittaa sitä, että tässä on niinku raakaa väkivaltaa, mutta niinku, täytyy kyllä sanoa, että siis, tai paljasta pintaa, ja tässä oli kyllä oikeastaan enemmän sitä jälkimmäistä, ja täytyy kyllä sanoa, että ei ole kyllä mikään kauhean kasonen elokuva. Mutta niinku, nämä on todella hankalia löytää kyllä nämä DVD:t, nämä tosiaan nämä Made in Hong Kongit. Ja sitten oli myös tämmöinen kung fu-elokuva. Tämä on oikeastaan tätä tämmöistä vuksia tyyliä, mitä mä en sillain ihan kamalasti dikkaa tästäkään. Mutta niin kuin, muistaakseni tämä oli ihan vuksia genressä ihan ok. Mutta tota noin, niin täytyy kyllä sanoa, että se ehkä niin kuin mulle sellainen niin kuin Hongkongin filmeistä, niin kuin sellainen, tai niin kuin Hongkongin genressä niin kuin sellainen ei kauheasti eniten lähellä kyllä ole sydäntä, ja Iron Monkey, niin kyllä se nyt menetteli tossa, mutta se on huomattavasti niin kuin hankalampi tai helpompi on löytää se UK-versio, kun taas sitten tämä suomeksi tekstitetty versio. Joo,
Mutta sitten mennään todellisiin, nyt panokset kovenee, eli Jackie Chanin klassikkofilmi Police Story 1 ja Police Story 2. Yes sirree, yes sirree. Kyllä, edelleen jatketaan tätä Made in Hong Kong Classics-linjaa, eli tosiaan suomeksi tekstitetty on kummakin versiot näistä. Ja siis niin kuin näissä täytyy kyllä sanoa, että mun mielestä Police Story 1 ja 2 on ehkä Jackie Chanin ehkä niin kuin parhaimmat toimintakohtaukset. Kyllä ne on huikeita settejä kyllä tosiaan, että niin kuin, siis niin kuin, mitä mulla nyt ajatus täysin katkesi, mutta niin kuin siis, joo, sitä piti vaan taas niin kuin valittaa jälleen kerran, että niin kuin, vittu siis niin kuin kaikki toimintakohtauksen ulkopuolella, siis se on niin täynnä huumoria, että ei vittu mä en pysty katsoa, mä olen sillä niin kuin, mä olen raivon partaalla kun mä katselen sitä, mä olen nyt älä vittu saatana, perkele, älkää ärsyttäkö mua enempää. Mutta hei, kaikki tietää Hong Kong Legendsit, niin nämä on kyllä tosi hyviä julkaisuja muutenkin, siis kuvanlaatu on hyvä, ja siis näissä on paljon ekstroja, kyllä niin kuin, näissä kummassakin on kyllä niin kuin, erittäin runsaasti kyllä ekstra materiaalia. Täytyykö semmoinen sanoa, että niin kuin, vaikka on hyviä ekstroja, hyviä julkaisuja kyllä, niin siis niin kuin noissa Hong Kong Legendsissa niin kuin minut, ainakin näissä kaikissa, mitä mä oon kattonut, niin minut on vitu huonoja. Ja siis niin kuin, nyt sä kysyt, että no okei, mikä on sun mielestä niin kuin huono menu? No vittu, mun mielestä huono menu on semmoinen, että sitä on vaikea käyttää. Se on koko ajan niin kuin, joku animaatio, niissä siirtymäanimaatioissa. Ja sitten siellä on niin kuin, semmosia juttuja, niin kuin, tiedätkö, täysin pointless juttuja. Esimerkiksi Project A. Project A. Tässä oli semmoinen menu, että niin kuin, se oli niin kuin, mikä se oli, Pirates Den, niin sit kun sä painat siitä valikossa, tulee animaatio, ja sitten siellä niin kun on, okei, dokumentit. Okei, miten vitussa tää Pirates Den kertoo mulle, että mä löydän täällä dokumentit. Ja siis muutenkin, se oli niin kuin hirveitä 3D-grafiikkaa, joku ruori, mikä pyöri siinä. Mä olin sillä, katso, että ei vittu. Ja siis ärsyttävän kovalla vielä musiikki, niin kuin se siitä. Mutta hei, se menuista, tässä on Project A 1 ja 2, ai että... Erittäin hyviä leffoja. Mun täytyy kyllä sanoa, että Project A ensimmäinen, se on niin kuin ehkä Jackie Chanin ehkäpä jopa paras elokuva. Siis se oli niin kuin tehty ajalla, kun siis se oli Jackie Chanin oikeastaan ensimmäinen semmoinen siis suuri, vitunmoinen hitti, tiedätkö, niin kuin semmoinen, mikä oikeasti räjäytti lopulta pankki. Ja siis niin kuin Jackie Chan nämä ärsyttävät tämmöiset komediamaneerit ei ehkä ihan vielä ollut silloin, niin pistetään nämäkin nämä VHS. Otetaan nääkin, että siinä on iskuryhmä A ja sitten tappoprojekti. Niin, pysyyköhän se tossa? Ei varmasti pysy. Sitten se kahtuu ihan just. No. Niin, mutta joo. Niin tosiaan, että Jackie Chanin tyyli oli onneksi vielä hakusessa ainakin tuon komedian suhteen. Että se on niin kuin oikeasti ihan niin kuin, on tässä komediallisia hetkiä tässä Project A:ssa, mutta kuitenkin ne on vähän siellä taka-alalla kuitenkin. Että se on kohtalaisen järkevä vielä se juoni. Ja niinku helvetin hyviä stuntteja on kyllä tässä. Ja eikä Project A, ei se ollenkaan huono, siis Project A Part 2, niin ei se ollenkaan huono filmi ole sekään kyllä, että niinku mahtavia tuotoksia kyllä kerta kaikkiaan. Ja äärimmäisen vaikea sarja kyllä hommata. Täytyy kyllä sanoa, että tämä Hong Kong Legends, niin jos puhutaan niinku sarjana tästä, niin se on ehkäpä, ellei vaikein, niin ainakin yksi vaikeimmista sarjoista kerätä suomalaisina DVD:inä, koska niinku, vittu, siinä riittää kyllä todellakin challengea. Oi, ai, manga in motion, suomalainen julkaisu. Tää on kyllä semmonen paketti, mitä ei kyllä kauheasti liiku kyllä missään myynnissä. Eli kyseessähän on Universal julkaisu, Suomessa julkaistu nää. Tässä on 3 elokuvaa, jotka on tehty niin kuin mangan pohjalta. Siinä on City Hunter, Dragon from Russia ja Story of Rikki. Nämä 3 elokuvaa. Ja haluaisin erityisesti kiinnittää huomioon elokuvaan Story of Rikki. Eli siis tämä hyper-ultraväkivaltainen kategori Kong action. Eli siis niin... Siis...
erittäin verinen splatter-elokuva ja ainoa suomeksi tekstitetty julkaisu, mitä siitä on ikinä julkaistu. Ja hyvin todennäköisesti, mitä ikinä tullaan julkaisemaankin. Hienoinen, ekstroinen ja kaikkinen kyllä. Tämä on kyllä semmoinen, mitä varmasti niin kuin monet kyllä kuolaavat. Älkää antako tämän BPFC-logon tässä hämätä, nimittäin täällä. Here's the shit, niin kun näistä te tiedätte, tää on suomeksi kyllä tekstitetty. Huuto netissä on kerran nähny ja hintapyynti taisi olla 180€. En tiedä, ostiko kukaan sitä, toivottavasti ei, koska mun mielestä se on ihan liikaa kyllä tämmötteistä. Varsinkin kun ottaa huomioon, että City Hunter ja toi Dragon from Russia, ne on kummakin Jackie Chanin filmejä muistaakseni. Vai oliko Dragon from Russiassa, oliko siinä Jackie Chan? Ei kai ollut, mutta niin kuin City Hunterissa ainakin oli, niin siis ne ei ole mitään kauhean hyviä filmejä, ainakaan mun mielestä, mutta niin kuin se Story of Rick on puhdasta kultaa, mutta kun mä kattelin City Hunteria, niin mä olin siltä, ei jumalauta, siis mä tykkään edelleen, mä tykkään action-kohtauksista, mutta niin kuin, ei jumalauta sentään niin kuin se huumori, se oli niin vitun ärsyttävää ja se oli vielä niin kuin vittu boostattu vielä semmoitella niin kuin tiedätkö, cartoon äänen. Boing, kun lyödään jotain turvaa, bling, kuuluu niin kuin, siis semmoinen torviääni. Niin kuin, oli sota, ei vittu, ette voi olla tosissaan. Ette voi olla tosissaan. Mutta siinä niitä oli. Elikkä kaikki Suomessa julkaistut Hong Kong Legends filmit on tämä Manga in Motion boxi. Sitten meillä on Jackie Chanin Police Story 1 ja Projectile Part 2. Police Story, Projectile 1 ja Police Story 2. Joo, kyllä. Eli siinä meillä oli 5 julkaisua. Sitten meillä oli Naked Killer ja Canton Godfather. Ja vielä Iron Monkey oli jossain. Sehän vielä mulla puhuttu tosta. No en tiedä, mihin mä sen Iron Monkeyn nyt pistin, mutta kyllä mä sen tossa just esittelin, mutta siinä ne kaikki on. Vittu oikeesti, jos löydätte nää jostain, niin kun, siis tässä on jo leveliä kerätä nää kyllä, että niin kun, good luck guys. Ja mä luulen, miksi ne on niin harvinaisia, no siis niitä on varmaan tehty vaan niin pieni painos. No mä veikkaan, että se on ollut joku koe-erä. Ne on kokeillut, että mitenköhän nää menis kaupaksi, jos me tuodaan vähän näitä tonne Suomen markkinoille, että kokeillaas vähän tämmöstä. Ja sitten niin... Ilmeisesti ei tarpeeksi hyvin, koska ei ole otettu lisäpainosta eikä tuotu niin kuin lisää näitä sitten, mutta mene ja tiedä, nämä oli vaan mun spekulointi. Huhhuh, ei jumalauta, tässä tulee hirveä spektaakkeli. Mä alan pistää nyt pillejä pussiin, koska niin kuin, eiköhän tässä ollut jo ihan tarpeeksi kuule DVD-esittelyjä sitten. Ai että, kiitos hei kaikille katsojille, että oikeasti jaksoitte katsoa tänne asti ja kiitos kaikista hienoista kommenteista, mä en tiedä mitä sinne on tullut, mutta niin, kiitetään nyt varmuuden vuoksi. Siellä on, aina mulla on siellä live-chatissa ja muutenkin kommenttikentässä on aina hyviä kommentteja, joten kiitos kaikille kommentoijille sinne kyllä kotiin katsomaan. Hei, ensi viikolla palataan taas VHS:ien pariin ja niin uusi mestariperunalaatikko on siellä. Unboxattavana ja sama meno jatkuu ja kenties sitten jos tää jakso saa tosi paljon katsojia niin mä otan kuukauden päästä sitten jälleen kerran uuden DVD Blu-ray katsauksen. Kiitoksia kaikille. Moro. Open up the cover. Get ready to rewind it.